Ja tervetuloa pitkästä aikaa Roitsu-blogsiin, ja tänään meillä makutestissä tämmönen Hop Venture American Lager olut 4,6% 500 ml. Huomatkaa vapauden patsaan kuva. Tämmönen amerikkamainen kuosi, hyvin trendikkään näköinen tölkki. Ilmeisesti ei ole mikään uutuisuus tarttuvaan matkaan, kun näytti niin hyvältä tämä tölkki. Ja tässä lukee, että tervetuloa makumatkalle oluiden maailmaan. Hop Venture oluet kuljettavat sinut heti ensisiemauksella olut maailman parhaiden palojen ja paikallisten makujen äärelle. Maista myös muut Hop Venturen matkakohteet. Maista myös muut matkakohteet. Mitä vittua? Hop Venture American Lager on vaalean meripihkan värinen olut, jonka raikkaassa maussa ja aromissa korostuu sitruksisuus. Semmonen. 100 millissä 44 kaloria. Pullopantti 15 senttiä. Minkä värinen on vaalea meripihka? Otetaanpas lasi. Sitten avataan pikkusen tuoksua esiin. Oho! Ei! London Pride is back! Ei jumalauta! Tää haisee samalla lailla vihreälle. Voiko olla pilaantunut? Tää on samalla lailla vihreä. Mä vihaan tätä vihreätä hajua. Tää on liian vihreä. 19.03.17. Ei oo pilalla. Outoa. Tuoksuttaa vähän kummalliselle. Tämäkö on nyt sitä meripihkaa? Pahtoa ihan kauheasti. Ei mitään järkeä. Kattokaa. What the fuck? Joo, tiedetään, ois voinut kaataa sen sinne fiksummin, niin ei ois vaahannut näin paljon, mutta tämmönen perus kuseen värinen olut. Tämä jos on meripihka, niin sit se on varmaan tämmönen. Edelleen vähän semmonen vihertävä tuoksu. Siis ei jumalauta. 3 euroa haisee tämmöselle. Ihan kummalle. Ai se vuotaa yli. Pakko maistaa vaahtoa. Vaahto. 0,5/5. No, nyt se on jotenkin laskentunut. 0,5 litraa alkaa olla aika lailla kohdallaan. Eiköhän maisteta, miltä se sitten maistuu. Härjää maalla tuota vaahtoa. Se tuoksuu sille vihreällä, mutta se ei maistu silleen pahasti. Hirveen mauton. Ei oikein maistu millekään. Vähän kuin jos vettä, mutta silti olutta. Täytyy sanoa, että tulee tämmönen ihmeellisen amerikkamainen fiilis. Mun suu on just Amerikassa. Aika jännä. Ei tää oikein maistu millekään. Nyt mä tiedän miltä maistuu. Laitat tyhjään tuoppiin normaalin oluen, ihan sama mitä olutta, ja kaadat loput vettä niin, että tulee 0,5 litraa. Näin saadaan Hop Venture. Ei vittu, todellakaan ei ole 3 euron arvosta olutta. Ihan kakka. Äläkää ostako tämmöstä amerikkalaista paskaa. Tää on salaliitto. Koska. Vapauden patsa. Ja arvosanaks tälle Hop Venturelle pärähtää meikäläiseltä 1/5. On ehkä mauttomimpia oluita mitä on vittu olemassa. En mä vettä ostanut 3 eurolla tietääkseni. Eihän tästä saisi röyhtäystä aikaiseksi, voi herran jumala. Ja siis kattokaa! Mitä helvettiä? Tää on kelluu täällä tätä ihme vaahtoa. Ei kyllä todellakaan mikään 5/5, tää on ihan hirveätä. Tämmöstä kuravettä. Niin sanotusti Hop Venture, en aio tarkistaa yhtäkään matkakohdetta. Roskapönttö. Semmonen oli Hop Venture. Amerikkalainen laakeri. Ja kiitos erittäin paljon 360 tilaajalle, on ehkä pari jo mennyt ylikin. Tykätkää ja tilatkaa kanava, jos haluatte nähdä tämmöisiä testivideoita. Mä teen myös ruokavideoita, pelivideoita. Nyt on tullut viime aikoina vähän harvakseen, mutta yritetään saada tahtia parannettua. En siinä, meitsi jatkaa näin perjantai-illan viettoa. Taitaa olla Eurojackpotissa pärähtänyt mulle 44 miljoonaa tilille. Täytyy lähteä kattelemaan. Ei siinä, Roitsu-blogs.
tapettelee näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän. Lupauksi paremmasta unelmamme hajosi, hyvinvointi vajosi, rahasatku katosi. Sä voit sanoa mitä vaan ja sanoin muunnella paljon.